Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Team of the Season -pakettien avauksen pariin. Tänään niin kuin paidasta näkee, tänään meillä on Serie A -totsit. Ja täällä, siinä näemme 98 Juventuksen pelaaja Cristiano Ronaldo. Se on se syy, minkä takia meillä nyt on tää paita. Mä tiedän, että Juven oikeata logoahan ei tässä näytetä, mutta se ei haittaa. Siellä on 98 Ronaldo, 96 Lukaku, 95 Mertensiä, on 94 Martinezia, 94 Insignia, vaikka mitä. Et niin kuin näistä, kun me tänään joku saadaan, niin se tulee olen aivan huikeeta. Ja mä nimenomaan sanoin sen takia, että me saadaan joku, koska mä oon äärimmäisen luottavaisen mielin, koska tulkaas vähän katsomaan näitä paketteja. Kattokaa, mitä täällä on. Meillä on kaikkein kirkkaimpana helmenä, meillä on Ultimate Pack, eli 30 Rare-pelaajaa. Siitä tulee varmaan aikas huikeeta. Ihan heti alkajaisiksi on tuo tommonen 75 plus rated Rare-pelaaja, koska, no, miksei. Ja näistä mä nyt en varsinaisesti, se ei oo walkout, joten annetaanko me sen tulla, ei periaatteessa tarvis. Ja niin kuin sanottu, mä tosiaan nykyään mä tiedän, miten walkout tunnistetaan, joten teidän pitää, te ette ole varautuneet tällaisen tande, joka oikeasti tunnistaa walkoutiin. Huhhuh, sentään. Alright. Sehän on Argentiina toppari. Ei oo totta! Ei voi olla! Hopee paketista! Siis, kun mä katoin tota, kun toi paketti avautui, niin mä katoin, että siinä ei tullut sitä tota, tai niinku mä katoin sä, että hetkonen, eiks tää on walkout? Sit mä ajattelin, että ei kai nyt hopee paketista voittanut, mutta siitä tulee siniset flairit, tulee lippuja sun muuta. Sieltähän tulee 90 Romero! Ei olisi niinku paremmin voinut alkaa tää paketin avaus. Siis hopee paketista! Snipuk sanoi mulle aikoinaan, että älä avaa noita hopee paketteja. Avaa ne, älä niitä videolla vaan, kukaan ei halua katsoa. Mutta tässä! Tässä me näemme. Paljon Romero maksaa? Romerostahan siitähän saa. Siitähän saa ihan kivasti sitä pätäkkää, ja tää tosiaanhan, tää on tradeable kort, 90 Romero. Oikeesti. Uskomatonta. Uskomaton aloitus tälle pakettien avauksi. Ei olisi voinut paremmin alkaa. En mä tiedä. Mä oon nyt jo niinku, mä en tiedä mitä pitää. Siis vitsit. Mitä tommoseen pelaajan pitää sanoa, kun tulee oikeesti? Siis, miten pitää reagoida? Hopee paketista, totsi! Mä en ois ikinä siis... Tää on niinku jollain tasolla voisin jopa sanoa, että ennennäkemätöntä. Hopee paketti! Ja me saadaan totsi. Ei siis... Ei. Ja meillä on siellä vielä Jumbo Gold Pack. Tästä tulee ihan hullu paketti, ja vaan sanokaa mun sanoneen. Okei, nää mä voisin vaan suoraan skipata, koska... Nyt kun mä tiedän, mähän sanoin! Siis oikeesti, mä katsoin sitä pakettia silleen, että hetkonen, että eiks toi niinku, eiks toi, siis mä oikeesti, siis mä en sanonut, että se olisi walkout, mä hetken katsoin siellä, mutta en mä ajatellut, että hopeapaketista edes, mä en oikeesti ajatellut, että se on edes mahdollista saada walkouttia hopeapaketista. Mut kyllähän se on, täältä ei tuu walkouttia, me voidaan heti se skipata, kato. Näin se homma toimii, sit se kuitenkin on joku Messi. Eihän se oo. No joo, se olisi ollut tietysti taulut, mut eihän se mitään. Se ei haittaa, että sitä me ei avattu. Jumbo Gold Pack, eikö ole seuraava? Kyllä, siitä! Ja tämän jälkeen on vielä hyviä paketteja. Todella hyviä paketteja. Tuleeko tästä walkouttia? Ei tule walkouttia. Tuleeko tauluja? Ei tule tauluja, joten X:stä vaan skipataan se. Ja voidaan me silti katsoa, että kuka sieltä tuli. Guendouzi! Okei, noin me saadaan transferlistalle. Mä sain transferlistaa taas vähän tyhjennettyä, sieltä saadaan 32 coinsia meille, ja tota, uskomatonta, Gold Reward Pack seuraavaksi. Tää me voidaan varmaan kyllä heti, kipataan suoraan. Siis mitä, me ollaan saatu jo totsi. Ja meillä on kaikki
hyvät paketit vielä avaamatta. Avataan toinen 75 plus rated rare pelaaja tähän väliin. Eli täältä tulee yksi pelaaja, se on rare, se ei ole walkout, joten no, mä skippasin se, koska niin. 83 steals, ihan decent siinä mielessä, decent, koska se olisi voinut olla joku paljon huonompikin. Premium Gold Players paketti, oisko mitään? Kyynärpää, tosta. Saanko mä? Noin, sieltä, kyynärpää päkki. Ja nythän me sieltä odotetaan, ei ole walkout, se saattaa silti olla joku, joo, eipä se nyt ollut mikään erityinen. Eli kuka se sitten olikaan, 80 Belotti, harmi kun Belotti ei ole tossa totseissa, muuten me oltaisiin saatu jo toinen totsi tälle päivälle. Alko kyllä niin biru hyvin, että tästä on hyvä jatkaa seuraavaksi Premium Electrum Players Pack, ja se otetaan pikkurillillä, ja 12 pelaajaa, 6 kultaista, 6 hopeeta, ja oliko niin, että 3 näistä on rare pelaajaa. Ei ole walkouttia, voidaan se melkein siitä vaan X:llä skipata, ja katsotaan, olisiko sieltä mitään. Eipä sieltä mitään erikoisempaa. Transferlistalla 44 pelaajaa. Sielläkin oikein hyvin vielä tilaa näille muille pelaajille. Sitten meillä kans on täällä muutamat varmat TOTS-paketit. Niitä mä en todennäköisesti tänään vielä avaa. Mutta Prime Electrum Players Pack seuraava. Tää on ihan hyvä paketti, näistä on ennenkin saatu vaikka mitä, mutta nyt sieltä ei ainakaan walkouttia tule, joten melkeinpä voimme suoraan sen siitä skipata. Seuraava paketti, mä en tiedä vielä minkä mä avaan, mutta me ei tulla sitä katsomaan. Frank Ribery, siistiä. Ribery aikoinaan oli yksi maailman parhaista pelaajista. Rare Gold Pack, nenällä. Ja mä en katso sitä. Lähtikö se? Joo, lähti. Mä en katso sitä. Mä lasken 5. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ranska! ST! Inform! No niin! 87! Ajorge! Sehän on walkout inform! Aplodit tälle! Oikein maittava paketti! Oikein joo! Hyvä paketti ehdottomasti! En tiedä, myykö tää pelaaja yhtään mitään. Tää taitaa untradeable muutenkin olla. Ei se hirveesti myy, mutta se menee varmasti oikeinkin hyvin johonkin squad building challengeen. Noni, hei, se me otetaan oikein mielellään vastaan. Avataan vielä toinen rare gold pack tosta. Ja odotetaan sieltä jotain hyviä pelaajia. Walkout se ei nyt oo. Äsken muuten se oli äsken walkout. Se olisi ollut siisti nähdä. Täältä tulee Shakiri. Me ollaan saatu inform walkout. Me ollaan saatu Team of the Season pelaaja. Ja paras paketti on vielä avaamatta. Mä veikkaan, että tästä tulee, siis tää on ollut nyt jo todella hyvä pakettien avaus. Ja tää tästä vaan paranee. Megapack seuraavaksi. 30 kulta itemiä. 18 niistä on rare itemejä, ja nää ei oo yleensä nää megapäkit ollut mulla mitään ihan niinku uskomattomia, mutta nyt, kun me avataan se tämmösellä kynällä tosta, niin mä veikkaan, että nyt sieltä tulee jotain hyvää. Katotaan. Tuleeko walkout? Ei tuu walkouttia. Okei. Tuleeks mitään? Joo, ei. Niinku tätä mä tarkoitin. Siis mä tiedän, että megapäkistä tulee paljon semmosia hyödyllisiä juttuja, mutta niin kuin yleisesti mä en ole mikään Megapackin fani. Sieltä niin kuin harvoin tulee mitään sellaista, mitä mä ihan hirveästi tarvitsisin tai silleen. Meillä olisi täällä nyt 2 Prime Gold Players Packia, sitten olisi tämä Ultimate Pack, sitten olisi Rare Electrum Players Pack. Eli 4 packia avattavana tänään. Olisiko se Rare Electrum Players Packin vuoro? Kyllä se varmaan olisi, ja sehän me avataan tämmöisellä Etelä-Afrikan avaimen perällä. Tässä on tuollainen pallo, tää on 2010 kisojen joku matkamuisto. Mä en siis ole siellä ollut, mutta mun iska on Etelä-Afrikassa ollut, ja tää on sieltä tullut. Joten walkouttia sieltä ei tule. Tuleeko sieltä? No joo, se on Italia, se on LM. Sehän on jälleen inform! Kyllä! Se on Griffo! Miksi mulla on jotenkin semmonen fiilis, että mulla olisi
Onks mä saanut tän Grifon ennen? Mä oon aika varma, että mä oon saanut tän. Jos en mä nyt ihan... Joo, mä oon saanut tän. Ja... ei saakeli, kattokaa. Me joudutaan quickselaamaan inform. Koska mulla ei nyt oo mitään SPC:tä, mihin mä voisin tähän heittää. No, sinne menee inform Grifo. Ei voi mitään, ei voi mitään. Molemmat untradeableja, joten... No joo, nenällä Prime Gold Players Packi. Kaksi informia ja totsi. Toki tää toinen informi, siitä oli enemmän haittaa kuin hyötyä. Walkout! Mutta se ei ole totsi. Se on... Interista Handanovic. Joo, kyllä. Ihan jees, ihan jees. Siis silleen siinä mielessä... Jos miettii, että tää on niinku tän päivän kolmas walkout. Mut ongelma on siinä se, että Handanovic ei ole totsissa. Koska jos Handanovic olisi ollut totsissa, taisi ollut aivan hullu paketti. Tuleeko täältä mitään muuta? Ei. Mitäs myyks Handanovic? No joo, kyllähän se niinku 30 tonnia. Ja Handanovickin on just sellainen, että kyllähän me niinku... Se saadaan oikein hyvin johonkin, tiedättekö te... squad building challengeen. Et siinä mielessä oikein hyvä Prime Gold Players Packi. Mitäs tässä nyt tapahtuu? Bittencourt. Ei suostu lähtemään. Miten Schlager? Schlager lähtee. Ei. Mites Oriol Romeu? No hän suostuu lähtemään. Nämä me joudutaan nyt quickselaamaan, koska meillä ei ole nyt tässä vaiheessa mitään SPC:tä, mihin ne voisi silleen kätevästi heittää. Prime Gold Players Packi. Päivän toistaiseksi viimeinen paketti. Avataan se tosta. Tuleeko sieltä walkout? Mä veikkaan, että tulee. Ei tuu. Nyt sieltä ei tuu walkouttia. Tää ei oo totsi. Joo. Nyt kato. Hei, kattokaa. Mä oon oppinut. Mä en enää rupee huutaa, että yes, se on katse. Koska mä tiedän, että se ei oo. Strakosha. Tää oli semmonen aika perus Prime Gold Players Packi. Mä oon ihan tyytyväinen tohon Handanovicin, että niinku ei tässä oo mitään hävettävää näillä paketeilla. Ja sit vielä, kun täällä meillä on tää kirkkain tähti, Ultimate Pack. Onks tää 125 tonnin pack vai 115 tonnin? Mikä tää on? 30 pelaajaa, kaikki itemejä, kaikki kultaisia rare-pelaajia. Miettikää, 30 kultaista rare-pelaajaa. Sieltä on pakko tulla totsi. Mahdollisuudet on hyvät. Oikeinkin hyvät. Joten, millä me avataan se legendaarisella kellolla? Antaa mennä. Mä en tiedä, onks mä valmis tähän pakettiin. Nyt. Lähetikö se avautuu? Ei. Noi. Nyt sen on pakko olla walkout. Sen on pakko olla walkout. Jos se on walkout, mä oon pettynyt. Se on walkout! Mut se ei oo sininen. Se on Italia. Maalivahti. Se on Buffon. Inform Buffon. 84, eikö se ookin? No joo. Se on 84 Inform Buffon. No joo. Olisi se tietysti, tää on kolmas inform tältä päivältä. Onhan se niinku sinänsä. Mut totsiahan mä tästäkin odotin. Se on niinku fakta. Katotaan mitä muuta siellä on. Siellä voi olla vielä jotain muutakin. Ehkä. Okei, me saadaan myös inform Carlos Pakka ja 86 Verratti. Et meillä niinku... no joo, kyllähän tästä niinku pakasta nyt ei varmaan hirveästi rahaa saa. Mites Buffon? No joo, ei niinku mitään kauhean arvokkaita, mut myös 84 NDD ja sellaista, tiettekö sitä niinku ihan hyvää kamaa. Näkyyks täällä duplicateissa jotain Asenho? Okei, ihan tällaista niinku, näähän menee hyvin kaiken näköisiin SP:seihin ja kuitenkin kaksi informia. Mä sain yhteensä tässä pakettiavauksessa 4 informia ja hopee paketista Team of the Season pelaajan. En voi olla pettynyt, en missään nimessä. Äärimmäisen hyviä paketteja ja tässäkin niin kuin näette ties kuin monta noita 83 reitteen pelaajia. Ne tulee kyllä squad building challengeissa, ne tulee tarpeeseen. Tästä mä veikkaan, että tästä on nyt oikein hyvä lähteä eteenpäin. No joo,
nyt kun tää video tulee, mä oon varmasti takaisin jo armeijassa, tai siis olenkin, ja pääsen sieltä 17. kesäkuuta, ja sen jälkeen en tiedä, mitä kaikkea keksin näiden pakettien avauksien kanssa. Joka tapauksessa, jos nautitte tästä, niin nyt sitä tykkäystä ja tilausta tulemaan. Nähdään huomenna uuden videon parissa. Ja muistakaa käydä tilaamassa Antti Jalonen ja VSP-filmit ja seuraas mua IG:ssä ja TikTokissa sun muissa. Kyllä te nää tiedätte. Nyt se on moi!